Olkoon. Se oli todella loistava juttu ja sä et jättänyt selittelylle sijaa. Ei ollut selittelylle, kyllä ei tarvinnut olla sijaa sille kyllä. Ja niin kuin mä tähtäsin kaikki siihen, että startti onnistuu ja niin kuin se onnistukin aivan nappi. Ja sen jälkeen niin kuin ei tarvinnut muuta kuin pitää oma sijoitus. Tiimi teki hyvän työn, mulla oli itseluottamus kaikki valmiina ja auto käyttäytyi hienosti. Toivottavasti oli hauskaa. Mites ne viimeiset 10 kierrosta, niin rupesiko sydän pomputtaa siellä jo? No rupes, katso, kun siinä Benettoni paukautti koneet, katso, siellä oli öljyt joka puolella. Mä ajattelin, että voi ukra, kun mä menin sinne, mä ajattelin, että nyt lähtee peräalta tai jotain, ettei se ikinä tiedä. Ja se on vaikea löytää oikein ajolinja siitä, että mikä se on se, joka on puhdas ajolinja, muuten sun tosiaankin lähtee peräalta tai menee pyörät lukkoon. Onneksi tiimi auttoi mua yhdessä tilanteessa, missä pääsuoralla kone paukasti, niin tiimin välittömästi sanoi mulle, että hei, mikä pidä oikein linjat, vasen on ihan öljyssä, tuota iisisti. Joo. Wow. Entäs viimeinen kierros, mitä siinä liikkui jo mielessä? Ei siinä mitään, mä ajattelin vaan hiljentää sen verran, katsoin, että ne pääsee oikein lähelle. Mä olisin halunnut nähdä peilistä, katsoin. Mä halusin oikein, niin kuin te näette, mä melkein pysähdyin siihen sikaan. Mä olisin halunnut nähdä peilistä, mutta mä olin sen verran kauempana, että en nähnyt. Entä palkintopallilla sitten, kun tavallaan ne tunteet pääsee valloilleen, niin tuliko sinne mieleen, kuinka kovan työn takana tämä oli ja kuinka loppujen lopuksi oikeudenmukaista se oli, että se tuli? Oli. Kyllä tuli niin kuin kaikki fiilikset mieleen ja kaikki ne kokemukset, mitä tänä vuonna on niin kokenut Grand Prixissä ja Grand Prixin ulkopuolella, testeissä, promootioissa, ystävien kanssa, tiimi. Siis kaikki nämä on semmoisia muistorikkaita asioita, joita mä en koskaan tule unohtamaan, mutta yksi asia pakko myöntää. Alkoi jo vähän sen kääntyä ajatukset ensi vuotta. Vähän liian aikaista. Mika, vielä viimeiset terveiset suomalaiskatsojille, jotka varmasti jännittivät todella kovaa. Ei mitään muuta kuin terveisiä paljon ja niin kuin mä ymmärrän, silloin vissiin aika tulee aamukohtaan ja muuta kuin munakokkeli ja sitten vaan. No tää on niin mahtavaa, että ei tässä oikein vielä niinku tiedä mitä pitäisi sanoa, mitä pitäisi ajatella, että sydän hakkaa vieläkin. Niin varmaan tossa koko kisan aikana se jännitys oli valtava. Mitä noiden viimeisten 10 kierroksen aikana mielestä liikkuu? No ei oikeastaan liikkunut mitään muuta, kun mä tuijotin jokaista sektoriaikaa ja odotin vaan, että yksi kierros menee ja kyllä ne oli pitkiä kierroksia.